Moro! Miten menee? Tänään te pääsitte testaamaan, ootteko te huonoja ystäviä. Mä kerron teille nimittäin piirteitä ja juttuja, mitkä on huonoja hyvälle ystävälle. Keskittymättömyys. Te ei keskity juttuihin, mitä kaveri puhuu, ja vastaukset on tyyli, aha, joo, niinpä, Jos te ootte friendin kanssa, niin koittakaa keskittyä siihen, mitä sillä on sanottavana. Ja jos teillä on jotain huolia, jotka estää sitä keskittymistä, niin jakakaa niitä huolia. Sitä varten kaverit on. Vahvasti tuohon edelliseen liittyen puhelimen selailu kesken, kun ootte kaverin kanssa. Se on todella tylyä. Ja siis sit mä juttelin Maurin kanssa. Mitä mä just sanoin? Sä kattelit Laurin kanssa. Tosi rasittavaa, kun joku valittaa jatkuvasti. Saa ja kuuluu jakaa huolia, murheita, iloja, suruja. Sellainen turha jatkuva märmätys ei oo yhtään hyvä. Mulla on oikeesti niin kipeä tää olkapää. Oikeesti täällä on ihan kauheen kuuma. Eiks kellään mulla kuuma? Täällä on ihan tajuttoman kuuma. Sit mä lähden kohta kotiin. Eiks kellään mulla hiki? Jos ette haluais olla sillä hetkellä sen kaverin kanssa, niin älkää näyttäkö sitä. Te ootte valinnut, että tuutte paikalle, te ootte valinnut käyttää se ajan kaverin kanssa. Älkää pyöritelkö silmiä, huokailko, kattelko kelloa, koska se on todella kiusallista ja se tekee sitä tilanteesta hyvin ikävän molemmille. Koska te olisitte voinut ihan hyvin sanoa ennen näkemistä, että tänään ei jaksa nähdä. Sopimusten auki jättäminen siitä syystä, että jos jotain parempaa tulisi tilalle. Jos sä et ole valmis sitä sun 2 tuntia sitomaan mun näkemiseen, siitä syystä, että sä ottelet jotain parempaa juttua, sanomatta sitä mulle, koska sä haluut hyvän suunnitelman B, niin sä oot ihan surkee frendi. Muun kuin silmien tuijottaminen, kun puhutaan. Silleen ärsyttävästi vähän ohi niin, että toiselle tulee sellainen fiilis, että joku olisi pielessä. Onks mulla tossa jotain? Ei oo mitään. Jos myöhästyy, niin turha selitellä sitä, että on myöhässä. Ei sitä kiinnosta, kenen jutusta sä oot myöhässä, että miksi sä oot myöhässä. Koska nyt sä oot paikalla, niin turha sun on nyt niinku myöhässä selitellä sitä. Sä olisit voinut lähteä aikaisemmin kotoa. Eri asia tietysti, jos jotain superradikaalia tapahtuu, niin totta kai sit sä voit selitellä, mut harvoin niin on. No siis sori, mun piti lähteä ajallaan, mut sit mulla oli hirveä nälkä. Ja sit arvaan mitä, mä olin ajatellut, että mä syön jogurttia, ja äiti oli luvannut ostaa jogurttia, mut sitten sanoikin, että se unohti ostaa sitä jogurttia, ja sit meillä ei ollut jogurttia. No se riidaksahan se sitten siitä meni, ja äiti sanoi, että jos sulla on tollanen känkkäränkäpäivä, niin ehkä sun ei pitäisi mennä mihinkään. Mutta sit mä menin mun huoneeseen ja sanoin, että no ihan sama, en sit meekään. Ja sit oikeesti kyllä mä kuitenkin halusin tänne tulla, niin sit mä vaan avasin ikkunan, ja ajattelin, että mä menen ikkunan kautta, niin äiti ei huomaa, mut sit äiti olikin jo ruvennut tekemään pihatöitä siinä sitten, niin sehän huomasi, mutta sitten keskusteluksahan se meni siitä sitten, että vähän tuli tällaista pientä estettä, että olin kyllä lähössä ajallaan, mutta en sit vaan kerennyt. Kun mennään kaveriporukalla ulos syömään, niin siitä hinnasta valittaminen, vaikka se paikka on jo päätetty kaveriporukan kesken ja kaikki on hyväksynyt. Jos sä oot sanonut, että se on ok, että mennään tänne syömään, niin sit kun ollaan paikan päällä, niin miksi sä rupeat marmattaa siitä hinnasta? Oisit sanonut ennen, kun sinne paikkaan mennään, että ehkä tää ei budjetille ole ihan hyvä. Siis kauhea, minkä hintasta. Ai mitä sä otat? Ai sä otat ton. No toihan on ihan hirveän kallis. Oho. Hei, ajatanko me oikeesti syödä täällä? Täällä on ihan hirveän kallista. Joo, kiitos. Mä juon vettä, joo. Onko siis nolo, jos mä otan vaan ton alkupalasalaatin? Oisko se paha? Ja vettä. Jos sulla on huono päivä, ja sä tiedät, että sun pitäisi nähdä kavereita, mutta se pilaisi koko fiiliksen, koska sä aiot vaan angstata, niin peru koko homma. Kukaan ei tarvii sitä tyyppiä, joka pilaa kaikkien päivän sillä, että se on vaan mököttä ja allapäin ja kaikki on tuolle sillä. Voi Petteri, mikä sinulle on tullut? Kun näet muita, niin koita olla positiivinen, äläkä tiuski, äläkä mökötä. Itteensä pönkittäminen ja itsensä esille tuominen, kun muut meinaa saa huomioon. On tosi ärsyttävää, kun itse kertoo jonkun siistin tarinan, joka on hyvin tällainen ainutlaatuinen, ja sit toinen tulee siihen tarinaan mukaan silleen, että joo siis näin kävi mulle, mut tuplasti pahemmin tyyppisesti.
läpi. Kyllä se valokeilla saa olla muissakin pienen hetki, että kyllä se teidänkin hetki tulee. Joo, ja siis mulla katkesi jalka sit. Ihan tohjoksi. No siis mullahan viime vuonna, kun mulla oli hirveän kipeä se jalka, niin joo, lääkäri sanoi vaan, että se oli vaan nyrjähdys, mutta siis mä oon ihan varma, että se oli katkenut kolmesta kohtaa, että kyllä mä tiedän, se kipu on ihan hirveä. Siis mä en pystynyt 3 päivään siinä kävelemään sit ollenkaan, kun mulla oli katki se jalka. Siis oikeesti se oli aivan katki. Ei siis tolleen niinku tohjoksi katki yhdestä kohtaa, vaan siis niinku 4 kohtaa eri kohdasta niinku... 4 tai niinku 1 000 000 eri kohdasta varmaan katki. Siis silleen, että oikeastaan koko jalka ei liikkunut, että siis tiedän todellakin mitä tarkoitat. Suoruus on hyvästä ja hyvä, että sanoo mielipiteensä ja kavereille pitää pystyäkin sanomaan. Sellaiset turhat ikävät kommentit, jotka ei millään tavalla rakentavia, ei oo yhtään ok. Kato, onpa sulla törkeän näköinen finni tossa otsassa. Kulkeeko sulla auto eessä ja takana varoittamassa, että leveämpi kuljetus tulossa, kun kävelet kadulla? Mun meinaa oot pikkasen lihon. Kiitti, että sä katsoit tämän videon. Kerro, mitkä näistä huonoista piirteistä sä tunnistit itsessäsi. Kommentoi, mitä tykkäsit, tykkäys tykkäsit ja erittäin ystävällistä päivän jatkoa. Moro!